eteenpäin. Mennään. Sen tuo saman pystyy tekemään pelkästään sillä riimun päälläkin, kun sehän roikkuu siinä. Sitten pitää heiluttamaan näin, niin se menee sitten taakse. No, kokeillaan. Joo. Eli kannattaa saman paineen kuitenkin. Ai niin, on unohtanut tuo äänen koko ajan. No niin, kokeillaanko? Jessikki, sä oot taitava! Hyvä, Kalle! Hoideta aurinkoa kirkki. Kokeillaan sieltä toiselta puolelta. Tämähän menee jo Aina välillä vähän eteenpäin. Niin tuu vähän se eteenpäin ja sitten siitä pysäytät ja otat taaksepäin. Joo, kyllä. Sitä painetta. Joo, mennään. Ja Ääni. Hyvä. Jessikki. Ei se tarvii mitään painetta.